400 lähes. Joo. No niin. Se on live päällä, se ihan tota henkilökohtaisia asioita. No niin. Sitten live päällä, että ei, ei yksityisasioita puhuta, että no, ei, koko kansan kuulen sitten. Mutta tuo urheiluhommista tietysti. Niin. Joo. Aurinko lankeaa.
sama. Ei ollutkaan vielä meidän puolella. No joo, mä ymmärrän joo. Jotenkin mä aistin, että se on kyllä kartalla. Joo. Se on ollut jo eilen. Totta kai. Ei huomaa, ei. Nyt vasta huomasin. Ollut täydellinen keskittyminen. Mutta ei ole niin kauhealta, että viikko kaksi. Viikko sitten tähtikisassa 400 metriä matka loppuun seinään. Niin. Oli semmoinen. Vähän oli jo. Se oli minuutti 11.40 sen aikin tähtikisassa. Kovempi paikka olisin päässyt, mutta en aina. Nyt kävi urheilutietoja, niin mulla oli kaikki täältä. Sana vain rasta. Vain kasta. Siellä poimitaan jyvät hakaa. Yleensä se on toi juuri. Jokainen henkilökohtaisesti. Moro, Jari. Moro. Kyllä. Toinen. Mikä on tämä kunto? Mä materiaalin.
Matero, 104. 1, 2, 3. Oikein aurinkoista paraurheilun yleisurheilun SM toista lisäpäivää. Meillä on ihan huikea keli täällä. Paikoillenne. Kukaan tätä tämän sitten tota mä juoksen tuossa niin liikutuksen kanssa niin ja Janne Matero aika tehdä liikuttaa tätä niinku juoksijoiden mukana tätä striimiä. Okei, sä et ketä tiedä ottanut. Mä en oo saanut tähän oikeastaan kohan tästä ketä uskonta. Saku hyvärinä rata 3. Joo, tuos ne telineet. Ei oo nyt. Joo. Mitä mun pitää tehdä, mä voisin ottaa? Siis tätä vaan tästä kammista, tämähän on niinku se on päällä koko ajan, ei tarvitse tehdä mitään. Se on... Hän seuraa sinua. Joo, niin minua ja sitten. Niin, joo. No minä, jos ei se sen kummempi ole nyt. Joo, ei se sen kummempi. No niin, mä teen sen. Mikä oli nimi?
Ja kolmantena tänään Aino Lintunen Ansarjan Suomen mestari 1,35. Seuraavaksi meillä on lähdössä miehet 400 metriä, sarja T37, radalla 5, Toni Järvinen Helsingin kisaveikot, miehet 19, 400 metriä, T37, radalla 4, Eetu Kuisma, Leron Varma, miehet 19, 400 metriä, T20, radalla 3, Aku Hyvärinen, miehet 40-49, 400 metriä, Elinsiirto, radalla 6, Jyrki Emimaan naisvoimistelija ja miehen 400 sarja T20 avoin radalla 1 Kai Koljonen Haapikutaan Veikot ja radalla 2 Jyri Lehtonen Vantaan Salama. Mä sain tämmösen homman itselleni. Paikoillenne. Voittaja tänään Aku Hyvärinen 1.07.22.
1996. Ja Toni Järvisen aika tänään 1.31.59. Seuraava lai, naiset 19.14, sarja T13 ja naiset 50-59.14 sarja T11. Radalla 1 Iida Onnela, Ilojoen kisajat ja radalla 3 Tuija Lehtonen, Varsinais-Suomen näkövammaiset. Paikoillenne. Valmiit. Eat out.